Hyvää huomenta kaikille. Sehän on loppiaispyhä nyt. Mutta pyhiä on ollut tässä aika lailla. Tänään pitää kohta alkaa liikehtiä. Tässä juo kahaa. Niin, minulla on ne verkot pyytämässä. Ne on ollut nyt 2 yötä ja minulla oli tarkoitus pitää ne 4 yötä. 4 yötä pyynnissä, mutta tuntuu, että eihän tässä malta, että pitää lähteä tuonne jäälle. Katsomaan tuolta, kun on se harvempi verkkokin, että voiko siellä isompi kala ollenkaan. Eipä se haittaa, jos käy katsomassa ja tehdään sieltä video taas. Sittenhän mulla on se nehun homma, että täällä on tosiaan ollut pakkasta, 29 oli niin parhaimmillaan pakkasta, oliko 3 päivänä peräkkäin. Eipä paljon haluttanut ulkona liikuskella. Niin, mulla on se jehuhommakin että nyt jos vähän lauhtuu, niin vielä huomenna ehkä lähden puhistamaan ne polttoaineputket. Ne on siellä lattia alla jo tankista tulevat putket. Siinä on lattiana iso rautalevy, näitä alle 6 millin vahvuutta. Se on siinä koko alueella lattiassa, että se pitää kääntää niin pois paikolta, että pääsee rassaamaan sinne niitä putkistoja. Täytyy huomenna, jos olisi 15 kieppeillä pakkanen, niin voisi lähteä sinne sitten. Miehen on tässä kahvit, lähden kuitenkin ensin sinne verkkohommiin. Palaillaan siellä rannalla sitten. Katellaan, onko siellä mitään liikkuu. Ei muuta kuin palaillaan sitten. No niin, aukassaanpa tämä kokuavento, mihin koetaan molemmat verkot. On se jonkun verran jäätynyt, vaikka on nuo Winworm ollut ja lumet tuossa, niin katsotaan.
No niin, minä käyn tarkistamassa vielä narut, ettei vain tule vahinkoa, että karkkaa. Palaillaan. No niin, annetaanpa kokemaan rantimainen vesi. Eli oho. Tuolla on naru, miehen säikähettä, onko se karaa. Ei näkynyt tuosta nurkasta yhtään. Nämä on tosiaan ollut nyt 2 yötä, kun en malttanut pitääkään 4 yötä, niin kuin meinas. Katsotaan seuraavalla reissulla, että malttaako sitten pitää. Onhan tämä ajan kulua, vaikka ei kallaa tuliskaan. No, sitä ei tiedä vielä, onko sitä mistä. Ei se aina potki kala, vaikka olisikin, ja pienempi kala varsinkaan. Joo, se oli pakkasjakso melkoinen. Melkein kävi 30. Nyt on semmonen, mitähän se oli? Olikohan 17 astetta? Ei täällä tuntuu, ettei tule mitään. Kyllä se on kalaa, nyt ei liiku tällä hetkellä tässä järvessä. Ei. Niin se on. Kyllä vähän näyttää siltä. On se vain. Kyllä ne hauet kaikkos täältä, mitä on, tai ne, miehän pyysin ne pois. Tässä on se vanha sotku vielä. Tämä on tämä kummasolmu, että se ei lähde auki. Saa sanoa, että tyhjän saa pyytämättäkin. Niinhän ne ennen sanoi, jos ei tullut mitään. Selvitellähän taas tätä vähän. On mukava sieltä katsoa, kun minä yritän selvittää tätä. Se on niin kiinnostava aihe. Oh. Nykitähän tuosta kahtaa. On se taitava pyörittää matikka. Alkaa verkko samalla jäätymään, kun yrittää selvitä. Olokko. Heitämään vielä alasesta. No, siinäpä olekko selvä. Tulisi etäs iso ahave. Älä huu, mikä se siihen? Kilonen. Siinä se juuri kilonen saattaa olla. Eikä nytkin, onko tuo mukaan eikä tuo kuollut? Oisko tuo kuollut? Ei yhtään potki. Tulihan se pannulle kala. Ja nyt se tämäkin sotkeutui tuo. Oh. Pannukala, pannukala. Selvitelläänpä pois. Otetaan tuo piikki tai koukku avuksi. Saatais tuolta suusta se taas irti. Ja yleisö jaksaa katsoa päästelyhommaankin, kun sehän kuuluu kalastukseen. Kalan päästely kuuluu. Miten se on noin tiukaksi tuosta saanut sidottua itsensä? No, kyllä kohta lähet kuulee läpi tuosta. Näyttää vähän siltä. Mikä tässä oli, kun tämä ei potki? Onko se sillä happi loppunut vai mikä? Ilmeisesti. Ei tämä ainakaan pilalla.
Katsotaanpa nyt joku se koukkuavustusta. No, menehän läpi kuule. Ihmettä tuosta mahan kohdalta on nuo pulloja. Puristetaan tuo. Sieltähän se lutkahti lopulta. Pistetään puukolla, vaikka tämä on ollut. Tämä näytti, että on kuollut kala. Sillähän se ei tuntenut mitään. Aivan punaiset kitukset. Sopiva pannukala. Ja nyt verkon selvitys. Eikä tämä kovin oo sekaisin. Kastellaanpa veessä, niin se on helpompi. Siinä irtuaa mukavemmin. Joo. No. Tulis vielä aha. Niin, ja tuossa harvassa verkossa epäilen, ettei ole mitään. Ei ollut paha homma, mä tän nyt aamulla tuun kärryttää tuon hau. Joo, tämä oli oikein soppeli rei. Katsotaan varalta alas. Ei tiedä, jos made mötköttää pieni tuo. Eipä mötköt, ei. Ei mötkötä made. Se on sitä vaan, että muutako vettää verkon paikkoon. Tohtiko kyllä tuon tohtiin panna lipuvansa tuon. Tuosta. Tuo pitää panna sitten vai. No niin, palaillaan sitten harvan verkon merkeissä. Hetkinen. No niin, ja sitten harva verkko. Minulla on semmonen tarkoitus, ja pian tätä harvaankin jonkun aikaa. Ja sitten laitan 35 millin verkot. Jos näistä ei ala tulla enää. Ja kokeilen saako siikaa. Jos sais siikaa sitten, kun panee pikkusen tihiämmän verkon. Tämähän on tosiaan 5-vitonen tämä. Kyllä tähän pitää olla aika iso kala tähänkin, jos tarttuu. Että ahavenkin menee jonkun kokoinen läpi ja siika. Kyllä tästä on kuhakka vonut täältä niemen rannalta. Vai yhtään oo tullut. Tää on melko varma, että tässä ei ole mitään. Minusta, että kuhahan se ei ruukaa kovin sätkiä niinku hauki. Pahalta vaikuttaa. Tuntuu, ettei nyki mikään. Tää tosiaan laittaa tihiämpi verkko sitten. Tässä järvessä on kyllä siikaakin, mutta onko ne sen kokoista, että ne ei näissä pysy? Kyllä se on tyhjää tää. Kyllä. No niin, verkoilta on tultu ja ihan sain sen yhden hauen ja nyt on tarkoitus paistaa se. Niin meinasin ottaa tuossa pienen vilimipätkän siitä. Se on perinteinen. Minä vilerasin hauen ja sittenhän ne pitää pyöritellä tuossa ruisjauhoissa. Minä en pane nyt pippuria enkä mitään mausteeksi, en sipulia enkä mitään. Se on vain voissa paistettu. Se on minusta kans tosi hyvä, vaikka ei ole mitään mausteitakaan. Palaillaanpa, kun meillä on tuossa lämmittelen
kauan. No niin. No niin, minulla on ruisjauhot tässä ja minä ruukaan sinne suolaa laitella aika reilusti tuonne sekkaan. Sitten pyörittelen tässä nuo bileet ja sitten sekoitellaan vähän tuossa. Sitten pannaan pannulla vielä suolaa lisää. Ei muuta kuin aletaan pyörittelen tuossa kaloja tuossa jauhossa. Ja mie en ota nahkaa pois, se on hyvä, se suojaa, ettei kalanpinta palaa. Oho, meinas jauhot lentää kankkaalle. Tässähän ne nyt pyöritetään tällä lailla. Näin. Siinä on yksi. Ja tulee sopivasti syömistä tässä aamupalaksi. Siinä sitä pyöritellään. Pannaanpa jo pannulle tuosta nuo 2 palloa. Minä paistan 2 eräisenä. Nyt pitää viruttaa kädet väliin. No niin, ja nyt on 2 bilettä tuolla pannulla. Nyt siihen pitää panna suolaa. Suolaa tuohon pintaan. Aika reippaasti saa olla tätä. Mulla on ohut suola tässä. No, annetaanpa siinä tirissä niin voisa. Ja saa siinä olla, ja panen tuon kannen päälle, niin se lämpiää tuossa paremmin päältäkin. Katsotaanpa sitten, kun vielä kääntelee. No niin, ne on nyt ollut siinä aika sopivaa aikaa tuossa, nyt ne käännet. Tässä pitäisi olla rillipihet, niin olisi hyvä mutta pyörähtää se tällä. Oho, että nahka lähti jo irti. No. Siinäpä ne saa muhia nyt. Pannaanpas kansi päälle, niin se muhii siellä. No niin, ja ensimmäiset bileet on paistettu ja siihen tuli mukava väri. Sitten seuraavaksi tuosta pannu. On reilusti jauhua päällä. Oh. Siinä. Hyvä bile. Sitten suola. Enpä arvaa tuon määrän, sit on tullut sen verran paistettua, että tietää. Ei tule liikaa eikä liian vähän. Ja jätetäänpä ne nyt muhimaan taas siihen. No niin, ja kalat on paistettu ja täällä on hyvän näköistä kallaa. Eiköhän tuo ole kypsä. Siihen sopii ruisleipä oikein hyvin tuohon kalankaan. Pannaanpa ruisleipää. Siitä oilevia päälle ja no niin, haarukka tuossa. Aletaan vaan maistelemaan. Pitääpä kysyä teiltä, että mitä mausteita te laitatte yleensä, kun paistatte pannulla haukia tai yleensä kalaa. Mitä mausteita käytätte? Mie en laittanut tähänkö, hetkinen, helppo sanoa. Voi ja suola, en mitään muuta. Ja pala maistele, onko tämä edes hyvää. Suola on just sopiva. Hyvin irtua nahkasta. Kyllä hauki on hyvä. Täytyy sanoa.
Eikä siinä mene kauan, kun sen kypsentää. Joo, kertokappa mitä mausteita laitat tänne. Hyvä loppia sen sapusta tuli. On se kyllä hyvä. Mulla ei ole tässä nyt pottuja eikä mitään, eikä tässä nyt tarvi. Se on tuore kala, se on paras. Suoraan pyydetty ja tuotu pannuun. No niin, eipä muuta nyt. Jos kehtaat tämän tilakkaa videota vielä lisää porukka, niin se ei haittaa mitään. Ja ylä- tai alapeukkua. Joka ei tykkää näistä videoista, niin panee näin. Joka tykkää, niin laittaa näin. No niin, palaillaanpa seuraavalla videolla.